Kattokaa nyt, mitä se on tehnyt. Mikä tää on? Rööki! Hei! Onks sä tullut? Mistä tän? Siellä toinen! Anna tänne se! Nyt lähti kyllä. Missä on näitä saanut? Hei! Nyt alkaa tulla selitys. Et kyllä ota taulua alas. Nyt lähti taulu. Nyt se menee kyllä liian pitkään toi touhu. Sulla on röökit tässä. Mitä sä teet? Älä, nyt, hei. Ihan oikeesti. Sä saat siivota tän koko homman. Koko homman saat siivota. Ja röökin. Oot sä ihan sekasen nyt. Mitä helkutin järkeä tossakin nyt on? Joo, tää varmaan on se ratkaisu sit tähän. Lähetään viskoa papereita muut kaapista. Joo. Mitä sulla on taskussa? Anna tänne se nyt. Ja sulla on kalja täällä. Karjala. Mitä sä teet? Mitä tuolla? Tää Jonnehan on ihan... Sä oot alaikäinen. Niin.